3, 2, 1. Stunnalle pakot nyt ja laita säädöt. Mä
realize that, Chadwick. I'm not about 100%. On menace, is it? Oops. Shabby. Yep. Nyt on shieldi. Mä otan sen. Se kesin lahjaks. Se on kaks. Älkää menkö sen kilppari vielä Cedric pittuisi. Tai pakot. Tuun alle pakot nyt. Varmaan ainakin seuraavat kilpparit sitten on varmaan vielä. Voisi periaatteessa näittenkin jälkeen. Mä näytän johon. Että mun puolesta ainakin, että nääkin on kuollut, niin mä otan tän taimaisen tämän. Tästä on vielä kerran. Ja aloittaa monopoli. Nyt mä pakot. Joo, heti ne pakot on kasassa niin sitten. Ja. Stunnaan ne. Ne pakot on kasassa stunnista. Ja. Sanokas, jos sitten saa podcastoa. Stunnaan. Meillä ei sanoa kilppare. Mä potkutan vaikka kaiken varoitusta, ei niitä putkeessa. Mm. No joo, ei tää nyt näin kuin yhä. Beware. Tulee pakko saa. Joo. Stunna alla pakko. Slovan. Vittu ne turtuu kaikki. Here is a hard kill. Turn it out. No niin, hyvä. Niin se sekin.